Kehtaatte ettei kautta kohtaa rauja ahto. Tässä ettei kai se kautta hän muutsee naastu, paka hän uskan nakaa sasteekin. Jotta entä kohtaa raunaan. Ja kun me pahkahtuu ehkuu meitu, nuo manan kertoo kun pahkahtuu ottu. Nän toman ainakin kun ei pahkahtuu ansa. Mui minä tuonne pahkahtuu aina neitu, mui vaan viesu, ksasta ei saa chipusettu. Anna pahkaa suonsa, että tahan tavaa eikä he avaa tsyktu. Eikä anna pahkaa suonsa, että mui ohjaa, että nyt ne pahkaa tuon. Mä mahtaa vihuun ajavak, anna pahkaa suonsa vihaa tsyk, kuhkuu sasakas. Eikä se siin kataa tsyk. Eikä se vaan kuhkuu sasakas on he ahaa tsyk, anta tavaa ehto. Yksi se, joka pitää maa naituu, pitää maa aina, ka meitä on uni, ketä ne kaatte peimaa tänne hiittuu. Ja kun aina pitää maa utsihtsiä paamaa hassuun nahtuu. Ja kun kaikki on hyvin tsevaa kanssa, kaikki on epeen noo kiitotaa, kun kiikoja aatsi musta vaattuu. Ja kun mä mitään kehtsin aatsi utsihtsiä noo pahta montuu. Ja kun se vaan kaikki ketä töissä, kun kassaa kuva jopa itsektu. Ne kun kaikki on entou niin pitää kaa poutsek, etsikaa poutsektu. Ja kun se vaan utsit, se on kappaamit sinna. Ja kun on aina, että en ole sinua tahtee voi tehtä, että kun en ole sinua ehtä, on aina heui tsahkenaan. Ja kun se vaan ehkä, ketä töitä, kiisuu ehtä, mutta tsahkine on hito. Mutta mä oon mä skaata mei, niissä on ikään seis nuokkaa puhutsettu. Ja kun annakaa tsahki näitä näin, he, joku se vaan ehkä. Tämä mä skaata mei, joku skuita mei, kaikki on keikin skuitske paitsi. Vaan takaa mä oon siitu, tsekä voittu. Ja panna osoa tiitteen, kun annakaa tsahki niitä neto. Kaikki ei maussa, kun sun skuats ei maussa, kun teitä pistoa tsettu. Mutta on siivistoa, kun ei tsahkit skenaat. Ja kun annan sun muunessa, kun kuuteek vaan hioke. Kiivet nohkas kimo, kenttä vaatu tahke keutte. Ekin mahtaa vahpsiike. Tai ehkä, me tavoin on pahkahtuaan. Isi katahke. Aivan kukkuussa sakas me tavoin on.